Meillä on tänään täällä Helsingin ylioppilaskunnan laulajien kvartettimestari Ilmari Hannula. Tervetuloa. Kiitoksia. Toi ylioppilaskunnan laulajat perustettiin 1882, mutta milloin ja miten tämä kvartetti sitten haarautui siitä? Kysehän on oikeastaan semmoisesta niin kuin kuorotoiminnan vierellä tapahtuneesta jatkuvasta toiminnasta, eli ei ole suinkaan niin, että ylioppilaskunnan laulajilla on... Nyt sun ääni loppu, katos. Nyt menit muteen. Haloo. Ei kuulu. Hyvin mielenkiintoista. Nyt palasi. Haloo. No niin. Haloo. Nyt taas kuuluu. Ahaa. Se my connection is unstable. Joo. Nyt mä taidan tietää, mistä se johtuu. Joo. Mulla näyttää 4G:tä plussana täällä kyllä. Että... Joo. Niin hassua kuin se on, niin vaikka mulla on täällä kaapeliyhteys, niin se välillä pätkii. Otetaan toi kysymys uusiksi. Ja hei, eikös YL ole perustettu 83, eikä 82? No, teidän historian sivulla sanotaan 82, että Mä oon aina sanonut, että meillä on 83. Että... Niin, me puhutaan aina 83. Mutta teidän oma nettisivun historiikki puhuu 82. Kumpaas me nyt sitten käytetään? No, käytetään sitä 83 nyt kuitenkin, koska me puhutaan jatkuvasti kaikki sillä 8. Se virhe on todennäköisemmin siellä nettisivuilla. Okei, selvä. Kuuluuko nyt muuten ääni? Mä laitan takaisin kuulokkeet. Joo, nyt on tosi hyvä. Yes. Okei, no niin, tää oli hyvä täsmennys. Hyvä. Meillä on tänään täällä ylioppilaskunnan laulajien kvartettimestari Ilmari Hannula. Hyvää päivää. Päivää. YL on perustettu 1883. Miten siitä sitten haarautui tämä kvartetti? YL:n toiminnassa on aina ollut mukana tämmöistä pienyhtyetoimintaa ja varsinkin näin kesäaikaan YL:n siellä alkutaipaleilla niin erilaiset pienyhtiöt ja varsinkin kvartetit on kiertänyt Suomea tämmöisinä pikkukesäkuoroina ja kesäkvartetteina. Eli se on vahvasti osa ylioppilaskunnan laulajien toimintaa ja tällaisia pienyhtiöitä on monia erilaisia ja eri kokoisia, eli ei puhuta vain jostakin yhdestä tietystä kvartetista. Joo. Milloin sä tajusit olevasi laulaja? Olen aika musikaalisesta perheestä ja jossakin vaiheessa äiti sitten, joka opetti samassa koulussa luokanopettajana, niin perusti sinne kouluun kuoron ja tietysti eihän minulla ollut valinnanvaraa, vaan kuuluin automaattisesti käytettävään laulumateriaaliin, joten sitä kautta se rupesi ikään kuin muotoutumaan, mutta ehkä semmoinen oikea laulajuus on ehkä syntynyt kuitenkin vasta sitten täällä ylioppilaskunnan laulajissa ja nimenomaan ehkä vielä näiden pienyhtiökeikkojen kautta. Eli ihan puhutaan oikeastaan vasta viime vuosista, vaikka 40 tästä komeasti jo lähestyy. Joo. Miten nämä pari viimeistä vuotta on tuntunut tällaisella alalla? Jos ymmärrän oikein, että viittaa tähän mörköön, joka on nyt ollut mukana kaikessa tekemisessä, niin mulla on käynyt ehkä jotenkin niin positiivisesti, että mulla on jäänyt ne, kun on ollut niitä kivoja taukoja kuitenkin siitä innoittavasta musiikittomasta tekemisestä, niin mulla on jäänyt mieleen sitten ne semmoiset hyvät pandemiahetket, kun on kuitenkin pystytty jotakin tekemään. Että en kanna enää semmoista pahaa varjoa mukana, niin että on viimeisen parin vuoden aikana päässyt tekemään jo tosi hienoja juttuja kyllä. Joo, hienoa. Miten te valmistaudutte keikkaan?
No, on tietysti kaksi hyvin erilaista tietä. On koko kuoron keikka, joka on tietysti keikasta riippuen on pitkä ja iso prosessi. Ja sitten taas pienyhtyekeikat saattaa olla hyvinkin tämmöisiä stop and go -tyyppisiä, että mennään syntymäpäiville ja lauletaan 1 tai 2 biisiä, jotka on sitä aivan meidän selkärangassa olevaa perusmatskua, joka ei välttämättä vaadi sen, että tullaan paikalle ja käydään biisit läpi ja mennään sinne. Ja sitten taas ehkä tämmöinen vaativampi ja vähän ikään kuin keikkakokonaisuus, jossa on vähän koreografiaakin vähän, niin kuin nyt tämä keikka, mistä puhutaan, niin se vaatii sitten jo erillisiä harjoituskertoja ja semmoisia niin kuin pohdintoja, että mitä me halutaan tuoda osaksi sitä tapahtumaa, mihin me osallistutaan. Mutta kirjo on valtava erilaisten keikkojen välillä. Tuleeko mieleen joku semmoinen keikka, jossa on ollut erityisen haastavat olosuhteet tai tuskallinen tilanne? Henkilökohtaisella tasolla muistan, että mun pienyhtyeen ura on kuitenkin vasta aika lyhyt ja oli tämmöinen yritysjohtajien juhlaillallinen ja sitten siihen kuului spiikkauksia ja vähän tämmöistä historiikin kertomista ja muuta englanniksi. Ja muistan, että siinä oli se semmoinen henkilökohtainen paine ja tekeminen. Se toki hyvin meni, mutta muistan, että siinä joudun kyllä antamaan ihan kaikkeni sekä musiikin että tämmöisen seuramiehen ja spiikkaajan taidot ja kaikki oli kyllä ihan täydessä käytössä. Se on ainakin nyt semmoinen, mikä tulee ensimmäisenä mieleen. Siinä ei enää pelkät laulutaidot riittänyt. Niin, just näin. Mikä on ollut sitten ehkä niin kuin mielenkiintoisin keikkapaikka, mihin te olette päässyt? Jos puhutaan ylioppilaskunnan laulajista ihan kokonaisuutena, niin niitä pienyhtyejuttuja on tehty ihan hurjia. Että on saatettu matkustaa Kiinaan jotakin yhtä pientä keikkaa varten suurlähetystöön tai toisaalta on saattanut olla joku hyvin herkkä hetki surullisissa juhlissa, hautajaisissa tai sitten joku hyvin näkyvällä paikalla mediankin huomioiva pienyhtyökeikka. Että jälleen kerran me ollaan kyllä etuoikeutettuja ja iloisia siitä, että me päästään mukaan tosi monenlaisiin projekteihin ja vaikeapa sieltä on yhtä erityisesti korostaa. Mitä me kuullaan oopperajunassa? Kerro vähän, mitä on tulossa. Tarkoitus on tuoda jotain sellaista tunnelmaa, mitä ehkä mieskuoromusiikki pystyy vielä välittämään. Ehkä jostakin, tiedä tarviiko se olla ajassa jostain kaukaa, mutta tunnelmana ehkä jotakin semmoista, että se ajatukset tai tunteet kääntää ehkä johonkin semmoiseen maailmaan ja ympäristöön, mihin on nykyään vaikea päästä, mutta ehkäpä nimenomaan tässä junassa kylläkin. Siellä on perinteistä ja kesäistä tunnelmaa ja myös sitä mieskuorotunnelmaa, mieskvarttitunnelmaa. Hyvä. Onko sulla jotain, mitä sä kaipaisit rautateille tai juniin noin ylipäätään? Mielenkiintoinen kysymys. Varmaan ihan yksityishenkilönä vastaan tähän, enkä suoraan. Ei tarvitse edustaa YL:n mielipiteitä. Juuri näin. Juna on ihan lemppari tapa matkustaa pitempiä matkoja ja sitä pitempien matkojen matkustusmukavuutta ehkä sitä välillä kaipailen. Tuntuu, että Suomen rautateiden semmoinen jonkunlainen kehityskohde on tällä hetkellä se matkustusmukavuus vielä ja esimerkiksi lepäämisen mahdollisuus ja nukkumisenkin. Et ehkä tämä tulee ensimmäisenä mieleen. Tuolla Keski-Euroopassa on päiväjunissakin semmoisia lepovaunuja, ei makuuvaunuja, mutta semmoisia, minne voi mennä petää pienet päikkärit, ehkä semmoisia tähän pitkään maahan kaivattaisiin. Kyllä. Kauko-idästä löytyy myös tämmöisiä miksikäs niitä kolo kuulostaa niin kolkolta, mutta kuitenkin tämmöisiä
jotka ei ole luksus ikään kuin yömatkustamisen tarkoittavaa, että sielläkin voi just käydä tälleen lepäämässä. Näinpä. Hei, kiitoksia tästä ja teitä kuullaan tosiaan Savonlinnan oopperajunassa tuolla 9.–10. heinäkuuta. Kiitos. Se pitää vielä panna